Tänään mä otan Game of Trumpan Markkuun vastaan. Viimeksi mä hävisin, mutta tänään mä tulin voittamaan. Okei. Isot on levi suunnitelmat, mutta musta vähän tuntuu, että ne ei tuu toteen. KPS. Meikäläinen on. Me heitetään One Bounce Kuorkabuumi Ländi. Okei. Joo. Onks toi helppo? No siis, se olisi muuten helppo. Mutta koska mä oon Markku, mä en osaa ländätä yhtään mitään. Joten... Se ei ole helppo. Mutta Leville se visti on. Ei ländi. Ei oo ländi. Miks sä sanot tolle? Ihan oikeesti! Käs. Mä oisin ländi, siis oikeesti mulla... Älä puhu, kun mä teen temppuja. Tää oli eka temppu. Yes. Mun taktiikka toimi. Pistetään tästä vähän paremmaksi. Tehdään yhdestä bombusta 4-4 kapumessa. Älä! Mä oon tasan kerran heittänyt tän tempun. Kiitokset ideasta vaan. Ei. Ei siinä. Mäkään en oo tehnyt tätä oikeesti. Varmaan puoleen vuoteen. Ei mene huono kohta! Ei! No niin, Levi, antaa mennä vaan. Okay. Mulla on se ongelma, että mä liikun tästä trampaa tosi paljon eteenpäin. Game of Trumpassa ei oo paljon vaikeaa. Oli! Ei vissi! Oli! Äijä tuli niinku tällä lailla alas. Mitä Taavi sanoi? Jos tää olisi meidän Game of Scootti, niin se olisi sketchi riidu. Levi, mikä on tuo? Okei, ei ole. Otetaan siitä ensimmäinen kirja. Yes, no niin. Ei Levi, hyvältä näytä nyt näytä voittosuunnitelmat. Ei näytä, katsotaan seuraavaksi. Mun temppuna 3-4 kabumees kahdesta pompusta. Ländi. Ennen kuin se oli sanottu ländi, niin mä olin silleen, että miten toi voi olla noin helppo? Nää ländit on mun niinku aivan tajuton heikkous. Se on mulle ihan tuurista kiinni, että osaanko mä avata kerää just oikealla kohdalla. Ei ländä. Huonossa kohtaa ländiä. Ei ländä, ei mitenkään ländä. Ei ländä. Oh! Ländä. Please. Nyt ländi. Mä olin ihan varma, että mä olin ländi, kun mä olin silleen, että jes, nyt tää ländää. Tää oli melkein kuintti. Meillä on yksi pulla käytössä, eli yksi lisäyritys, jonka voi käyttää milloin tahansa. Haluanko mä käyttää sen? Kyllähän toi menee, et ei se sit pyörimisestä jää kiinni. Älä sinä nyt siellä yritä mitään taktikoida. En mä kyllä. Kyllä se on 1-1 peli. Voisi mennä. Joo. Mut Markku, seuraavaksi on sun temppu. Onko mielessä joku helppo? Ei tuu pieniä. Vähän iisimmin sit seuraavaks heitetään triplaback. Triplabackeri köyristä. Mä arvasin, että toi Markun petollinen. Siis tää on kyllä Markun bravuuri oikeesti. No. Kyllähän se nyt pitää, ei voi Game of Trumpia ilman sitä tehdä. Tää on aina sama homma. Siitä on kyllä mennyt hetki, kun mäkin oon viimeksi tän tehny. Eli ei tää mulle kahdella tän pilo. Nyt vaan. Ui. Meillä on temppu. Okei, jos Markku saa noin kovat vauhit, niin musta tuntuu, että saa heitetty. Kyllä se ympäri meni. Leivin vuoro tehdä tämä. Juu. Onks sä Leivi ennen tehty? Mä oon tullut tän yli 2 kertaa niskoille. Kerto sua ensimmäinen. Hei. Se on oikeesti. Let's go! Meidän matka. Joo. Helppoa. Ai. Kato. Oliks se? Mitä? Siis mä oikeesti luulin, että Levi saas tehty. Mä tykkään tulla päälle. Noniin, sinne meni pulla ja nyt lähdetään uuteen koitokseen. Jees, mun taktikointi onnistuu. Tänään mä pistän tramppasukat. Noniin, nyt on tramppasukat jalassa. Ei pitäis enää antaa airtrackki liukua. Tulee paremmat vauhdit, niin nyt se menee. Nyt vaan pidät kerran loppuun asti. Joo. No sinne meni pulla. Mä en oikeesti ajatellut, että Leville tulis kirjaan tässä. Mä olin ihan varma, että Levi saas tehty tätä. Selvitsä. No mut kyllä toi mulle kelpaa. Se on 2-1 mulle. Ja Levi on käyttänyt pullansa jo. Ei kovin hyvältä näytä nää Levin voittosuunnitelmat nyt.
Markku, sä oot harjoitellut noita vähän teknisempiä temppuja. Kaikkia kierteitä ja tollasia, niin... Viime aikoina vähän joo. Mä lähden testaamaan full out. Okei. Okay. Foam pittiä. Joo. Ja ekalla yrityksellä. En oo koskaan tehnyt tätä. Ei mä. Ja se vielä ländästä tuolle. Mun taktiikka. Nopeasti kerä. Maahan spottaus, pyöriminen. Maahan spottaus, pyöriminen. Ja sit ländäys. Ei me. Ihan oikeesti. Mun eka, yes. Levi. Ei nyt oikein hyvältä näytä näin. Nyt lähdetään kauppaan. Levi pääsee ostamaan oman rangaistuksensa. Tosiaan me lähdettiin kaupasta tekemään rangaistusta ja te näette sen rangaistuksen vähän myöhemmin. Mut mä voin sanoa, että se on ihan hirveä. Noniin, peli on nyt 2-1. Mä oon johdolla ja se on mun vuoro. Ja mä oon häviöllä taas kerran. Okei, Levi. Pysytään puomitrampalla. Mä teen seuraavaksi Guint frontin siitä. Okei, heitä vaan. Mä heitän heti perässä. Mä saan tää ihan helposti. Mä en tiedä, miksi Markku sitä ei testaa. Siitä on kyllä hetki, kun mä oon viimeksi tehnyt. Nyt pitäis ykkösellä tehdä. Mitä ihmettä? Mä en sano yhtään kerää, mä lähdin joku 5 metriä eteenpäin ja... Mitään kerää tot... Se tuntuu aivan tajuttoman pelattavalta. Oi, oi. Lasketaan. Mulla oli korkeat pomput, mut sit tos vikas. Mä lähdin ihan täysin alaspäin. No, sä et sano oikeesti yhtään korkeutta tohon. Se lähti ihan niin kuin... Kyllä se silti lähti niinku pyörimään, ei siinä. No niin, sit siirrytään taas tonne neliölle. Okei. Okay. Mitä Levi lähtee? Rupetaan seuraavaksi peleilemään kombolla. Mun temppuna toimii kaboom full in x kaboom full out x trip kaboom x quad kaboom. Noni, lähdetään tekemään se. Ei mitään ongelmia. Mä enää muista tota temppua. En mäkään. Tää on oikeesti ihan sairas. Mä tiedän, että jos Markku selviytyy niistä kahdesta ekasta, niin vaikka se olisi tosi mataa, se saa tehty sen vikan kuodin, koska Markku pyörii niin nopeasti. Mä vaan toivon, että ne kusee ne kaksi ekaa. Ensimmäinen temppu, eli kaboom pullini, on mun iso haaste tästä tempusta. Mä en oo koskaan tehnyt sitä noin kovista vauheista. Pulla on käytetty. Nyt mun on pakko saada. Nyt mä saan siitä niinku lisää energiaa, lisää keskittymistä. Ja nyt tää meni. Yes! Yes! Sieltä kirjain. Markku ei feilannu niissä alkujutuis, se feilas triplakabuumis. Tuo lähti niin keskellä, että mä menin sekaisin siinä triplakabuumissa. Se meni tolleen. Sieltä meni pulla vähän samaan tarkoitukseen kuin mullakin. Näin, tähän me ollaan niinku tasoissa. Molemmilla pullat menny. Ja peli on 2-2. Mutta se on mun vuoro. Mulla on temppu mielessä. Meidän pitää Levi mennä taas tonne puomitrampalle sitä varten. Mä en haluu. Täällä nää oottelee Leviä. Ne ottaa Markku, se ei vaan tiiä. Markku, mikä sun temppu on? Mä taavilin itseasiassa kerrankin tästä jo. Ei. Ja ennen tää on hyvä. Aloitettiin. Mä en tiedä, että tiesitkö sä, että mä osaan tämmöstä. Mikä tää voi olla? Mun temppu on Dark Side Dubful Out. Mitä? Elikkä mun pitää tehdä eka backeri ja sen jälkeen tuplapulli. Silleen, että mä pyörin sen tuplapullin niinku väärään suuntaan. Normaalisti mä pyörisin oikealle, mutta nyt mun pitää tehdä vasemmalla. Kato, mitä se lehdään. Mitä? Taitotaso. Mulla ei oo yhtään sen parempi, mutta tämä on jotenkin onnistunut jos. No näytä vaan. Mä en usko sanaakaan, mitä Markku sanoo. Tää on ihan mahdoton. Siis jos Markku saa tehty, mulla ei oo mitään saumaa. Hyvä kun osaa fullin tehtyä väärään suuntaan. Ne jotka tuntee mut, tietää, että tämmöset tekniset temput ei todellakaan oo semmosia, mitä mä normaalisti tekisin. Se on mahdollisuus, että tää menee. Oi! Mitä? Meni ihan täydellisesti. Jees, mä sain sen tehtyä. Joo. Ai. Siitä taitaa Levi puuttua yksi kierre. Sieltä se möngirtelee ulos tuolta. Oi, kato mikä tässä tulee.
3-2. Se on Levin vuoro. Mulla jäi kauna siitä, kun heitit vähän lianista temppuja. Niin mäkin pikkasen siirryn tosta tramppajutusta pois ja lähdetään koittaa tonne pompittiin arabi fullfullia. En oo koskaan tehnyt. Tiedän. Tämä meni aika puhtaasti. Aika puhtaasti kyllä meni. No, varmasti. Aika puhtaasti. Onko mitään kokemusta edes niinku sun innestä, sun outeesta arabialaisen jälkeen? Olisiko mä ehkä 7 vuotta sitten tehnyt yhden pulliinin tästä aitekkeita puhamiin? Toivotan onnea. Mutta eikä se nyt niin vaikea pitäis olla. Ei noitten syöminen on hirveen vaikeeta. Pulliraspa, pelasta mut. Mitä? Yes! Joo! Miten sä oikeesti, Markku, teet? Joka kerta sama juttu. Se vaan tekee. En mä koskaan tehnyt mitään ton kaltaista. Mulla ei ollut mitään hallintaa tossa. Mä vaan niinku ihan lihasmuistetta vaan tein sen pulpulin liikkeen. Toivon parasta. 3-2 on mun vuoro. Sitten vaan 2 kirjainta enää, niin se on Leevillä koiranruvat suussa. No niin, me ollaan isolla trampalla. Yeah. Mulla on mielessä täydellinen temppu tälle trampalle. Levi, meidän viime Game of Trumpassa mä tein täällä samalla trampalla. Älä! Yhdestä pompusta quad pullaverin. Mutta tänään mä en tee sitä. Tehdään semmonen temppu kun palm flip. Eli tosta seinästä käsillä backeri. Sen jälkeen 1 backeri. Ja sen jälkeen 4 backeria. Ei! Häh? Sä et tuu samat. Ihan sama. Niinkö eikä? Peikka, tää on mahoton. Tää on mahoton. Tää on mahoton. Ja siinä ei ollut vaan 1 temppu, vaan 2 temppu. Joten se ei epäonnistu. Mä lähdin ihan liikaa taaksepäin. Mä olin jo lähtemässä tekemään tosta, mutta mä olin niin takana, että mä en uskaltanut. Joten se on taas mun temppu ja me siirrytään tohon trampalle. Tripla backeri stikki, aina kun arvaa. Sä oot Markku väärässä. Lähdetään Markku testaamaan full out stikkiä. Juu. Juu. Full out. Helppo temppu sulle. Juu. Kerran ehkä ländännyt elämässä. Huono lähtee. Vanhatelinen voimistelija! Sieltä meni, Markku. Jos sä Leevi tiedät, kun sä laitat tämmösiä temppuja, niin mä tuun 2 kovempaa sitten takaisin, kun koittaa mun puro. Mä tuun ton jälkeen. Kolme kolme. Se meni hyvin. Eiköhän Leevi mennä takas toinen noin ja sama temppu kuin viime. Sieltä! Antaa mennä vaan Leevi. Ihan oikeesti. 4-3! Mistä poikki? Elikkä tilanne on 4-3. Markku on joholla. tietysti. Mutta mä heitän seuraavaksi sellaisen tappajan, että Markulle tulee kirjain. Okei. Isot on lupaukset. Kuinka me taas joudutaan tonne trampoille menemään? Mä kyllä tykkään niistä, ei siinä. Mun temppuna toimii nimensä mukainen One Bounce Killer. Elikkä tupla backeri. Aivan. 4 kierteellä. 1 pompusta. Näin on. Ei näin. Oho! Meni. Miten? Ja se meni noin hyvin. Mä legit ländäsin tänne. Mä oon tehnyt tän niinku ihan täysistä pompuista ja tullut silleen just mahalle. Leevi tekee se 1 pompusta ja tulee ländiin. No, Markun vuoro. Lähtee testaamaan. Mun killereissä ei oo mitään hallintaa. Siis mä vaan lähden twistaamaan miten sattuu. Ja toivon, että se menee. Mitä? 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 Ei Markku just heittänyt tätä maholle. Se oikeesti meni. Markku, sä oot tehty nää kaikki jollain ihmeen tuurilla, siis ihan oikein. Mä en yhtään tiennyt, missä mä oikein oon. Mä olin ihan varma, että mä saan kirjaimen tosta. Niin oli minäkin. Mulla on tähän vikaks tempuksella aika hyvä temppu ja mielessä tässä näin. Säkin oot tehnyt tän, joten oikeesti kyllä sulla on maks tänne. Mun seuraava temppu on standing workabu. Mitä? Miten se meni noin? Kyllä! Joo! Nice! Mä tein se! Mä en
tekemään sitä, mut sit mä tein sen, mä tiedän. Oh, mikä toi reaktio oli? 3-4. Mites lähtee seuraavaksi? Quad quad kaboom landiin tässä trampalla. Joo. Ei ländää. Ei ländää. No niin. Ländäs. Siis toi on vaan niin helppo. Eka vaan vähän ylöspäin ja sit tokas vaan vähän pyörii ja sit vaan avaa jaloille. Vähän niinku kävelyy. Vitsi toi patja tulis muutisti taas sulle. Ländit on kautta aikaan ollut mulle niin iso heikko. Mä osaan pyöriä kovaa, mutta mä en osaa hallita. Oli se lähellä. Jala tuli alle. Mut nyt te Markku. Tilanne on 4-4 ja... Ja häviä on sulla aika lähellä. Mut se on kuule mun temppu, niin se on sulla vielä lähempänä. Historia toistaa itseään. Koirari vaikka odottaa leeviä. Mun seuraava temppu tapahtuu tällä trampalla. Ja se on Gwent Bäkkäri. Ei se voi olla. Tämä ei ole millään tavalla reilua. Gwent Bäkkäri. Sä oot tehnyt se aiemmin tässä. No joo! No niin, tästä näin. Laitetaan tuosta leeville koiranruot suuhun. Laita viitanen tähän alkuun, niin mene. Noin. Siellä. Toi lähti aivan tajuttoman huonosti kyllä pyörimään. Oikeesti, siis mä oon tasan kerran elämässäni heittänyt tän tempun. Ja se oli täällä. Ja sen jälkeen kun mä oon yrittänyt, mä oon vaan tullut niskoon. Mites Levi, kun me tarvittiin 2019 ottaa se. Sulla on ollut 4 vuotta aikaa treenata tätä temppua, mut se ei vieläkään hallussa. On. Se on hallussa. Okei! Okay. Tein sen viimeksi 4 vuotta sitten. Nyt sitten, yksi yritys. Tää kuumottaa aivan tajuttomasti. Siis mullakin kun mä oon työntämässä patjaa tosta, niin mä tunnen sen kuumotuksen. Sillä ei mulle oikeesti kans. Sinne meni puhelin. Leivi rakensi just niin, että se ei tullut puhelimen puhelimiin. Yhtään tykkään mistään epäpiedettävästä. No mitään, kyllä nyt yksi pitää ainakin niellä. Tätä alas. Jäsin oksennut sen 2 kertaa. Tilatkaa kanava.